vastaisuudessa BC-Nokia Lahti Basketball 75-76 Lahden voittoon. Lahden pelaajista Ville Karvonen, varmasti maistuu voitto teille. Sun kommentit matsissa. Joo, no todellakin maistu tää voitto. Että ei ole nyt helpoin viikko meillä takana. Ja lauantain peli myös oli ehkä vähän pettymys, vaikka olikin vaikea tilanne ja lähtökohdat siihen peliin. Mutta nyt oli iso tasonnosto joukkueelta. Oho, Valtissa, mutta tasannosta joukkueelta ja mun mielestä pelattiin hyvää korista niin kuin 3,5 erää. Et sit siinä tapahtui jotain ja en nyt tästä vähän vielä fiilistellä tai niin kuin voittofiilikset päällä. Et en osaa sanoa, mitä siinä tapahtui, mutta sen tarkemmin, mutta semmonen. Kyllä, voitto teille varmasti tärkeä. Ei muuta kuin tsemppiä jatkoon. Siis oli päävalmentaja Pieti Poikola. Ensinnäkin onnettunut voitosta varmasti. Maistuu teille oikein hyvin. Sun kommentit matsista. Kiitos. Joo, oli makea voitto, että mä tossa. Meillä oli niinku teemana tähän matsiin, että tämä on meidän playoff-ottelu. Tietysti tilanne on mikä on, niin meidän pitää olla playoff-mentaliteetti, että jokaisen pelaajan pitää antaa vähän enemmän mitä normaalisti. Ja niinku keskittymisen ja intensiteetin ja sitten tahdon rintamalla ennasta niinku jokainen pelaaja kyllä venyi tänään hienosti, että se oli niinku sillä tavalla. Makea voittaja, kyllä niin tietysti on aika monta voittoa tässä. Vaikka nuori valmentaja onkin niin tullut, mutta kyllä tämä on, menee ihan siellä niin kärkikastiin sillä tavalla, että minulla on niin tosi hyvä fiilis näiden poikien puolesta, että miten ne vastasivat tähän huutoon. Minulla on puolitoista viikkoa harjoitettu tosi hyvin. Ja oikeasti niin kuin, tietyllä tavalla juostiin tätä hyökkäystä oikeastaan ensimmäistä kertaa Lahti Basketin historiassa. Niin kuin me haluttaisiin juosta, mutta sitten toisaalta, että taas tuossa coachin kanssa juteltiin, että on prosessi. Että pitää olla tosi kärsivällinen ei kuitenkaan ei juosta yksittäisiä settejä, voisi olla pelitapa. Ja se pelitavan oppiminen ottaa aina vähän enemmän aikaa, mutta tänään saa tietysti ihan kiva palkinto siitä. Kyllä. Varmasti yksittäisiä pelaajia nostaa, niin olet tyytyväinen esim. Ricky Waxlaksen suorituksen 24 pinnaa tänään ja piti teitä kyllä pystyssä aika hyvin tärkein hetkin. Joo, Ricky on hyvä esimerkki siitä, että toi meidän talenttikoutsi Tom Kuhlman on tehnyt tosi paljon töitä Rikin viimeistelyn kanssa niin oikeastaan tässä nyt viimeisen puolitoista vuotta. Ja siitä, että miten niin oikeasti hyökätään korille tekemään koria eikä hakemaan virhettä. Ja tänään niin varmaan 3,5 erää me oikeasti hyökättiin. Sitten ruvettiin vähän, lopussa rupesi vähän ehkä jalkapainaa ja ruvettiin vähän hidastelemaan ja ehkä vähän varmistelemaan. Ja se ei vaan niin kuin, että se ei tähän meidän pelitapaan se ei sovi. Mutta niin kuin, tietysti on aika monta kertaa Gibsonin joukkoita vastaan koutsannut ja ne ei anna kyllä koskaan periksi. Et niitä vastaan niin kiva, että se on niin kuin aina rehellisiä, kovia kamppailuja. Ja se oli niin kuin makea, että jos meillä oli playoffs-teema, niin playoffseissa mitataan voittoa. Se oli tietysti tärkeää, että me kairattiin myös voitto lopussa. Vähän pallopompi siinä meille, mutta toivottavasti me ansaittiin sitä. Kyllä. Ei muuta kuin onnittelut voitosta ja tsemppiä. Kiitos paljon. Valmentaja Greg Gibson. Tough loss for you guys tonight. Your comments about the game? Well, congratulations to Lahti. You know, they absolutely deserve to win the game, and even if the shot goes in at the end, we didn't deserve to win today, and it would have been a disgrace had we won tonight, to be honest. So, a lot of soul searching needs to be happening right now with us. We're just a team in disarray right now, just a really smelly basketball team. So, we got to fix some things, and we will. Okay, Sunday versus Vilpas. Yeah. Any thoughts about that? Yeah, let's see who's here on the team on Sunday, and let's see what kind of attitude we have in practice the next few days. As I said, everything's on the table right now, and we just need to come out with a totally different attitude for sure. Okay, see you on Sunday. Thank you. Antero Lehto, aika kurja häviä teille varmasti, harmittaa myös koko joukkue, että sun kommentit matsista. Lahti mun mielestä ansaitti voittonsa tänään, siitä ei päästä yli eikä ympäri. Ja ei siinä sen enempää. Meidän täytyy vain yksinkertaisesti niin kuin parantaa. Tämä ei ollut meiltä hyvä esitys. Ja me tiedetään, että me pystytään parempaa, mutta jostain syystä me ei saada nyt vaan koneesta niin sanotusti irti. Että yritetään hoitaa. Yritetään jotenkin se solmu tuossa ratkaista. Ja onnista se nyt on vaan alkukausi vasta, että pelejä on jäljellä. Kyllä, sunnuntaina Vilpasta kohdeista. Kiitos Anni. Kyllä, just näin. Kiitos paljon.